taas Sippi, eli tänään pelataan Timanttimiekan kanssa Minecraftia. Ja nyt on ilta. Eli mennään nukkumaan. Vittu, kaikki edessä. Mulla on siis kaikki tässä edessä nyt. Koska äiti tuli noin tuolta 15, toi tuli äiti ulko. Pöytä täynnä. Siis olisi, kun mulla saattaa tulla äijystuksen puskia, koska en mä tiedä. Siis mä en oo kipeä. Mulle vaan saattaa tulla näin yhtäkkiä. Meillä siinä jo aivoista. Sori. Mä aivastin nyt. Jos ei teitä haittaa. Joo, sama. Eli siis Niin mä en pysty nyt rauhassa, koska molemmat vanhemmat on. Tai toinen isä on kirjastossa ja äiti on töissä. Tai isä on jossain. Anteeksi. Mun pitää hetkessä. Niin voidaan jatkaa. Eli katsoo, että onko semmoista. Teikatteläpäistä onhan. Saatiin 2 levyä. Meillä on 2 levyä. Eli mikä mulla oli tässä jaksossa idea? Mitä? Miksi tää äsken ollut käytetty? Siis mä en ole korjaa, mä kävin vessalla. Ei tää täytyy olla se äsken käytetty. Ei täällä on vähän niinku sokeriruot kasvanut. Luukku kiinni. Eli siis, jos joku ihmettelee mitä tässä tekee, niin katsoo mun aikaisempia jaksoja, niin tietää, että tässä vedetään. Sen takia mä en halunnut, että kaikki sokeriruot tippu sinne veteen! Mun ääni nyt vähän tämmönen matala, koska mä heräsin just. Tai nyt on aika aamu, tai aamu, kello 12. No mä heräsin no kun oltiin niin senkaan mökillä, että pysin valvottua vähän. Niin sanoen. Eli siis tässä jaksossa mennään mainailemaan ja katsotaan löydetäänkö me tuolta maan alta jotain kivaa. Mut hiiltähän ei koskaan voi olla liikaa. Ja tästä saa expo. Seuraava. Yrittää löytää timanttia. Ei me unohdettiin, onks meillä vesiämpäriä missä? No kyllä se tuolla ylhäällä jossain on, mutta ei semmoista mitään. En mä se hakee, jos tarvitaan. Vähän olisi tarkoitus, jos löytäisi tarpeeksi tavaraa, niin tähän olisi tarkoitus sinne Minecraft-rata. Niin, mikä menee tänne alas asti. Siis Bedrockiin. Kaivetaan Bedrockiin asti, koska Bedrockista yleensä löytyy timanttia, vähän Bedrockia ylempää. Katsotaan. Mun taktiikka on, että mä kaivan Bedrockiin asti ja
Hyi helvetti. Siis oikeesti. Hyi helvetti. Kaivetaan timantti. Tadaa. Niin mä selvitin, että miksi näitä ääniä tulee, niin se tulee siitä, jos sä kaivat. Jos on luolasta lähellä. Full luolastosta. Anteeksi. Piti laittaa hetkeksi pausille, koska mä en mikkiä voi mutetta. Tutkitaan tää luolasta tässä nyt. Tuon valoa tänne. Valoa synkkään pimeyteen. Täällä on ainakin rauta. Jos löydettäis diamondia, aletaan olla meinaan niillä korkeuksilla jo. Mennään tutkimaan tätä käyttävää, se oli toinenkin. Kato, täällä on tämmönen. Mennään tuota tutkimaan kohta, katsotaan mihin se toinen käytävä vielä. Ja mä katsoin, että toi vieks toi jo. Kiva, että katteli ylöspäin. Nyt mennään tämmöstä. Kun nää paistaa, se on vähän expo. Nyt pitää varoa. Tässä on kiva spawneri. Joten tänne valoa. Tästä voidaan joku jakso tehdä jo. Itse asiassa mä ajattelin, että me niinku tehdään tämmösiä tunneliverkostoja tänne. Tehdään siis itse. Laitetaan rautaovet, ettei zombit saa murrettua niitä. Nyt saako zombit murrettua nykyään näitä? Tämmösiä oli. No, laitetaan tommonen. Eli siis tämmösiä ovia zombin ei pitäisi saada murrettua. Eikö tässä ei, mulla ei oo mielestäni sitä päivitystä, että zombit pystyy murtamaan ovia, kun se on. Että se pitää ladata tietyssä paikassa. Ja vielä varavenettä ei kaada. Tää on spider-spawneri, ihan tavallinen. Niin periaatteessa me voidaan tehdä näin. Nyt me tehdään tästä spider-spawneri, koska spiderithan voi ottaa kiinni. Tehtiin ovi. Antaa olla siinä. Ei vielä kato. Paskaa, paskaa, paskaa. Paskaa. Hyvää tavaraa, paskaa. Hyvää tavaraa, paskaa. Musiikkilevy. Ai, paskaa. Itse asiassa mehän voitais tehdä tällä. Mä keksin paremman idean. Mä haluan sen testata. Mä nyt vähän mietin, että mä näytän.
Noin, tänne. Me voidaan hankkia kohta Dogi ja nimetä se. Dogin mä kyllä haluaisin hankkia. Tai kanan. Voidaan nimetä kanaa siellä. Voidaan tehdä Bowie. Hei. Voidaan tehdä Bowie. Oi kuuspuu, jälkeen mahtaa. Oi kuuspuu. Ei meillä olekaan varaa tehdä puuta. Oi kuuspuu. Mut siis tässä on tämmönen pieni spawneri. Kato, kun mä ei oo myrkkyspaidereita. Se näkee tossa. Niin periaatteessa tää ovelle voi tulla ja lähteä menemään ne. Tähän pitää tehdä jonkunnäköinen porrassysteemi. Oli mulla hyvä itse. Mä tipuin tänne muuten ihan vahingossa. Että kiitos sen tippumisen. Ja nyt mä en halua, että tulisi spawnaata tänne. Mä laitan tänne. Aivan täyteen soihtua. Ja mitäs nyt niinku tehtäis väsättäis sillä kaivoksella jotain nyt. Koska meillä kuitenkin on tässä aikaa vielä, jos mä sitä vartin pitoisen videon teen. Tai 20 minuutin. Eli siis tosiaan viime jaksossa, eli jakso 10, se renderöityy justiinsa, koska se ei ollut jostain syystä yöllä halunnut renderöidä, kun se on niin iso tiedosto. Mutta mä sitten rendaan sitä nyt uudestaan. Se on rendaas varmaan kahteen kertaan. Se on kyllä varmaan kohta valmis, mutta toiseen kertaan rentaan mennään. Voitaisiin itse asiassa tehdä se. Mulla lagaa vähän sen takia, että mulla on tässä toi päällä tosiaan toi rendaus, niin ei tarvitse ihmetellä, että miksi vähän lagaa. Tosiaan, ja sitä takia ihmeellistä, kun yksi multa kysyttiin, että miksi sä käytät kumpaa sä käytät hiirtävän näppäin, kun sä vaihdat tällä niin kun vaihtaa tässä, niin mä käytän mieluummin näppäin. Ja koska näppäimellä se on vähän nopeampi vaihtaa. Sen takia mulla on miakka yleensä ykkösessä, että sen saataisiin nopeasti painaa niin kuin V ja 1, niin ne on aika lähekkäin kuitenkin. Eli siis tämmönen meidän talon alla näköjään oli. Eli näihin tullaan tekemään kyllä rautaa, että siinä ei ole mitään hätää. Me tullaan ne korvaa rautaovilla. Mutta että me voidaan ne korvata, meillä ei ole craftin tai juosta ylös. Niin muuten tähän voitaisiin jättää joku tämä pikkuchesti. Tänne alas. Noin. Hiphopari. Sijoista ylös. Ylös. 14 minuuttia kuvasta. Voidaan kohta alkaa lopetella, mä kuvaan seuraavaksi heti perään.
15 minuuttia. No, kyllä me tehdään ainakin tässä jaksossa vähän. Mä teen vaikka lopuksi off-camissa. Pasikuikka, kusihuikka. Pasikuikka, kusihuikka. Vittu mä en osaa kivitä tikkaita. Ei! Unohdin miten pelataan Minecraft. Mitä äkkiä nukuskella. Voitais nukuskella tässä nyt äkkiä! Ennen kuin mä hajotan mun katsojilta korvilta. Eikö se niin me? Siis mä voinhan tarvita. 8 tarvitaan. Sitten meillä täällä. Ei tietysti. Miksei kuulosta voi tehdä? Noin me otetaan. Noin me jätetään. Siemeniä. Jos katsoo vähän ulosta, mitä täällä. Eli siis mulla tosiaan on tämmöset sivuovet tässä. Mikä vittu toi? Ai niin, se on se kun mulla niitä redstone säällä. Eli siitä tosiaan pitäisi tehdä farmi. Tai kivifarmin tapainen systeemi. Onks mulla itse asiassa missään? Redstone kammo. Haluaisin tehdä. Ei tietystikään. Tuolla on redstonea. Mä en tiedä, kun tarvitsisi redstone torchia, niin nehän tekee no. Siinä ei tarvii yhtään repeatereita, yhden sivun mikä siellä on. Vähän redstonea. Ja pari blokkia. Niin se on valmis. Ajaa. Noin, me saadaan tehty tästä 1 rautaovi. 3 näitä, niin ne 6. Me saadaan ai niin kuin neistä tulee nykyään 6. Me saadaan 6 rautaovea. Ne riittää. Sitten tarvitaan mulla 6 vippua. Tehdään varmuuden vuoksi 4 redstone tortsia. Jäi sopivasti. Noin. Minkä takia mä tein vipuja? Olen minä tyhmä. Minkä takia minä tein? No nyt meillä on ainakin vipu. Uuni. Mä craftaan uunin. Juu. Tarviiks se olla mustonea? No tehdään äkkiä pariksi mustonea, eli 6 mustonea tarvitaan, että 6 nappia. Tai kyllä minä itse asiassa noilla täällä on meidän kivigeneraattori, eli jos ei jaksa mennä mainaamaan, me voidaan tätä. Ja tossa oli mun lumigeneraattori, mutta kun sen vähän niinku kuoli. Koska mä olin laittanut ton laavan sillä, että se poltti tän talon. Siis tän.
osan tästä talosta. Mä sain onneksi sammutettu sen triplan. Siis off-camissa tapahtumana. Niin sit se lumityyppi kuoli kanssa. Kyllä te tiedätte, kun mä yhdessä jaksossa sen rakensin. Onks tää nyt niinku... Se on ready! Me ollaan ready. Eiks meillä tee muuten... No. Anteeksi nyt kun mä säädän redstone sääliksi. Säädän täällä redstonen. Juu, se oli just 4. Nyt pitää vaan varoitten hyppää tonne. Se meinaa sattuu. Se pomppasi sen nopeasti täyteen. Voidaan laittaa vähän viivyttää. Noin, nyt meillä on tommonen kone. Mikä laittaa meidän pihan täyteen, mutta... Koplustoneen. Se on vähän lagaa, niin mä yritän käyttää sitä tuolla vaan... Tuolla kuvauksessa, mutta tuolla kuvaus menee pas. 2. Pas 2. Yes, oli mulla yksi crafting table tuolla. Sitten alas. Sitten me nyt otettais nämä musta. Sitten menoks. Alas, ylös ja menoks. Mitä? Alas, ylös ja menoks. Niinhän se homma menee. Alas, ylös ja menoks. Tää on osa 11 jo. Eli mä ajattelin, että kun ollaan saatu tätä tehtyä ehkä 100 osaa, niin silloin voitaisiin... Niin, me tehdään tätä 100 osaa. Tätä tullaan tekemään tosi paljon. Mut sit se on ongelma. Että näistä voi tulla kukaan tahansa sisään. Mutta tästä tullaan tekemään tosiaan semmonen tosi hieno paikka. Mistä noi äänet tulee?
Muuten näistä Minecraftin musista ei pitäisi tulla mitään tekijänoikeuksia. Mä voisin ihan rauhassa laittaa. Nyt laitetaan tähän ihan helvetin äkkiä ovi. Se ei oo ketään. Ja sitten tehdään tästä muusta omista pohotteen 23 nappia. Tulisiko Minecraft mulle jonkin mä tykkään. Musiikit on pää. No kyllä niitä varmaan kohta. Niitä musa alkaa mennä. Tulisiko niitä Minecraft-musia? Mä tykkään työskennellä. Siitä ei kun se housut. Toi tullaan tutkiin tuolta kyllä. Hei nyt! Me laitetaan tämä siis tonne ulkopuolelle. Tänne tulee vaikka shittiä. Tää chesti myös vaikka silloin tulla. Sitten chesti myös nyt tähän. Tänne tulee shitti. Tänne laitetaan kaikki shitti.
koska tää on nyt aika pitkä jakso jo, niin mä aloitan lopettelemaan, kun päästään tohon mun varastoon. Sen takia noin olenkin, että täältä pääsketään luvaton vieras. Mutta jos tänne yleensä lopetetaan, että voisit tykätä, tilata ja kommentoida. Niin ihan hyvä. Muistakaa tykätä, tilata ja kommentoida. Koska sit tykätkää. Niin mä näen oikeesti ketä näitä videoita kattoo. Tykkääksä näistä videoista? Ja kiitos kohta 20 tilaajasta. Mä en sillä rupea mitään spessua tekemään. 10 tilaajaa, joka ei ollut mikään iso määrä. Mut mä tein siitä silti spessun. Vaikka en olisi halunnut. Tai oli... No se oli silloin ison kiva määrä, kun mä sen sain, eli pari kuukautta sitten. Onko se nyt pari kuukautta? Kuuntelkaa, siitä on pari kuukautta, kun mä sain 10 tilaajaa. No, että kanavat alkaa luistaa. Eli siis, no. Mä toivotan teille hyviä jatkoja. Ja odottakaa videota, mikä tulee... Arvokkaa, koska tää video tulee huomenna. Ja seuraava video tulee... Kun te näette tämän video, se tulee huomenna se video. Voitte olla tosissaan, mä rupean... Ehkä tekee... Nyt kesällä mulla on joka päivä videoita. Nyt se olis moi. Tää video on aika pitkä. Morjes.